Tervetuloa Rannikkoprikaatin varusmiespapin perinteiseen tapaninpäivän hartauteen. Olen varusmiespappi Juunas Väänänen ja haluan jakaa kanssanne hetken hartauden pohtiaksemme rauhaa ja lähimmäisen rakkautta, jotka ovat arvokkaita myös näin palvelusajan keskellä. Haluan suunnata tämän hartaushetken erityisesti teille varusmiehille ja teille minä sanonkin. Muistakaa, että olette osa suurempaa koneistoa, jossa jokainen teistä yhden rattaan tavoin kantaa vastuuta ja merkitystä. Ilman yhtäkin ratasta kone pysähtyisi. Katsokaamme esikuvana uskonsa takia kuollutta pyhää Stefanosta, jonka muistoksi kaikkien muiden marttyyrien kanssa tapaninpäivää vietetään. Hän rohkeni seurata omaa tuntoaan ja totuutta, vaikka se häneltä vaati sen viimeisen uhrauksen, hänen oman hengen. Hän uskalsi seistä omien arvojensa takana ja puolusti sitä, mitä piti rakkaana. Samoin toivon, että te palveluksessa olevat uskallatte, jos tilanne niin vaatii, seistä tovereittenne kanssa isänmaan sekä lain ja oikeudenmukaisuuden puolustuksessa. Ja jos tarve vaatii, antaa henkenne suomalaisen yhteiskunnan puolesta. Tiedän, että palvelus voi olla raskasta ja vaativaa, mutta tällä yhteisöllä on voima tukea toisiaan. Kunnioittakaa toistenne sitoutumista ja voimaa. Olkaa valmiita osoittamaan rakkautta ja huolenpitoa toisillenne, sillä juuri näissä pienissä teoissa piilee suuri voima vahvistaa yhteyttä ja ymmärrystä. Seiskää toistenne rinnalla, vahvistakaa yhteishenkeä ja tukekaa toinen toistanne kaikessa, mitä teette. Näin voimme taata sen, että jos teitä koskaan tarvitaan Suomen puolustukseen, te voitte luottaa teidän tovereihin rintamalla ja puolustaa yhdessä isänmaata. Tänään rukoilemme yhdessä rauhan puolesta maailmassa ja viisautta niille, jotka tekevät päätöksiä kansakuntamme tulevaisuuden suhteen. Luottakaamme siihen, että yhdessä voimme rakentaa vahvempaa ja oikeudenmukaisempaa yhteiskuntaa, jossa jokainen voi tuntea olonsa turvalliseksi. Olkoon teissä voimaa ja kestävyyttä, kun kuljette eteenpäin tässä palveluksen matkassa. Jokainen teistä on merkittävä osa tätä yhteisöä, ja yhdessä voimme vaikuttaa positiivisesti maailmaan ympärillämme. Haluan myös jakaa teille kertomuksen, joka sattui jouluna 1944, toisen maailmansodan aikaan. Joukko amerikkalaisia sotilaita oli sijoitettu pieneen kylään Italiassa, jossa he viettivät joulua pitkän ja verisen vuoden jälkeen. Mutta tietämättään heitä lähestyi joukko saksalaisia. Vihollisten yllätyshyökkäys alkoi noin kello 4 aamuyöllä tapanin päivänä. Väsyneet ja yllättyneet jenkit jäivät alakynteen ja alkoivat perääntymään. Mutta yksi sotilas jäi taakse, koska hän tiesi, että jonkun on johdettava tykistötulta. Hänen nimensä oli John Fox. Hän huomasi nopeasti olevansa saksalaisten saartama, joten hän antoi tulikomennon omaan sijaintiinsa. Komennon vastaanottaja epäröi, eikä halunnut ampua tykillä läheistä ystäväänsä. Mutta John oli päättäväinen ja hänen viimeiset sanat olivatkin "Fire it", eli ammu se. Näin tehtiin ja tulituksen jälkeen amerikkalaiset palasivat kylään. He löysivät Johnin ruumiin, mutta hänen ympärillään oli yli 100 kuollutta saksalaista. John siis pelasti toverinsa urotyöllään. Myöhemmin hänelle myönnettiin tästä Medal of Honor, joka on USA:n korkein kunniamerkki, joka kenellekään voi myöntää. Rukoilen, että meissä jokaisessa olisi tilanteen niin vaatiessa sama rohkeus kuin mitä Johnilla oli. Näillä sanoin päätän tämän lyhyen hartauden ja toivotan teille kaikille koko Rannikkoprikaatin kirkollisen työn puolesta hyvää joulunviettoa ja siunattua uutta vuotta.